Mitä? Ihan kun siellä on jotain tapahtunut. Kyllä! Joo. Jätänkö pitäisi sitten niinku auttaa kolaritilanteessa, kun tollanen lentää naamaa? Oikein nyt näy. Oha vittu, tää meni ihan muuttanut, kun mä vitun käyn. Ei tää kyllä nyt ihan silleen toiminut. Mä ajattelin, että mä suorasta katot tän pohjan tänne. Tää vittu. Ei. Ei se nyt kyllä on lähellekään suorasta. Ihanko siinä laajennut? Se meni pois. Se meni poikki koko vitun paska. No ei mutta ei. Tää jousitus. Tää on nyt jousitettu se kärry. Uusinta kärryteknologiaa. Kyllä. Jousitettu etupyörä. Siinä on noin pulttien kohdat, missä on mennyt. Jaa, että sellainen airbag. Mä en oo ikinä ennen nähnyt lauennutta airbagia. Ei tuu kyllä yhtään turvallinen fiilis nyt, kun airbagin autossa. Niin, tuntuisiko tää mukavalta? Ihmeitä, kun tekee törmää. Joo. Tommonen mäjättää naamalle. Vittu kun se on vähän tää kottikärryt tommonen. Jos kottikärryt menee paskaksi, niin mitä käy naamalle siinä sitten? In your face. Ei tää on muuten... Vittu, tuo on maksu 12 € noin kottikärryt. Mä perkele, jos nyt tästä on uudet säätön. Vähän näyttää tiedätkö siltä. En mä tiedä. Käännäpä ne oikein päin, eikä ne toimi oikein loistavasti. Siis kun jousitettu hei, come on. Se on kato tää lowrider. Joo, tuunattu malli. Tää tilavuus on nyt vähän sellainen kompromissi tässä jotenkin. Se on kato chopattu malli. Mm. Mitä mun kalja? Ei mitään kerroa, tuolla renkaan eessä. Renkaan vieressä. Pikkusen muuten lensi se kottikärry.